Kalevalas osoitettiin voiton päivälle omistettu Seitsi Juodua, Seitsi Lusikkua nimenen spektakli Vienan Karjalakse. Sen ohjaajana on Valentina Saburova. Seitsemän lautasta, seitsemän lusikkaa on uusi Valentina Saburovan ohjaama teatteriesitys. Se pohjautuu Nina Semyonovan kirjoittamaan näytelmän. Kalevala kansanlaulayhtyeen jäsenet esittivät näytelmän yleisölle. Lavalla esittyy ei Kalevalan kansanteatteri, a Veikko Pällisellä nimitetty Kalevala kansanlauluyhtye. Tällä kertaa meidän naiset oltiin laulajina tai teatterinäyttelijöinä. Tämän Nina Semyonovan seitsemän stautiota, seitsemän lusikkoa näytelmän miekkiäinen Vienan Karjalan kielellä. Tatarichin sen kuorolla esitettäväksi. Ensin naiset vähän sen varatti, heitä niin kuin pelotti, jotta tuloko heistä näyttelijöitä. Mutta he niin ihan suhtiksi tekstiksi, jotta suosuttiin valmistua voiton päiväksi näytelmän. Esitys on tarina tavallisesta venäläisestä naisesta Arhipovnasta, jonka seitsemän poikaa lähti rintamalle ja kaatui sodassa. Hän sai poikiensa kuolintodistukset, mutta siitä huolimatta hän ei lakkaa odottamasta lapsiaan rintamalta kotiin. Joka päivä hän keskustelee poikiensa kanssa, lukee rintamalta saamia kirjeitä, muistelee poikiensa lapsuus- ja nuoruusvuosia, jopa kattaa heille ruokapöydän. Näytelmän päähenkilön hahmossa heijastuu tuhansien venäläisten naisten kohtaloita. Jopa kuolintodistukset saatuaan he jatkavat toivomista, että eräänä päivänä läheinen ihminen palaa kuitenkin kotiin. Naiset Надя Хирьянова, Татьяна Кирьеева, Нина Алексеева, Анна Раджапова niin syvennyttiin rooliloi, jotta suotiin yleisö kyyneli. Näytelmän jälkeen meidän katsojat heitä kiitettiin tai kehuttiin tai vielä sanottiin, jotta no eihän se ollut mikään näytelmä. Se oli tavallinen kylän elämä, mitä meillä niin kuin annettiin lupa katsoa ovenravosta. Me uskomme joka sana. Naisen surutta ilot oli meidän omia, sen takia itkimme. Tai eikö se ole kaiken korkein arvio meidän ruotoh? Tai vielä minä haluaisin sanoa, jotta ei ole kovennut meidän rahvahan syvän. Hy muisteta tai kunnivoiteta niitä, kenen elämässä oli sota. Seitsemän lautasta, seitsemän lusikkaa näytelmä herättää katsojissa tunteita ja ajatuksia. Esitys koskitti yleisöä ja taisipa muutama silmäkulmakin kostoa.